Ole muuden, niin kuin sanonta kuuluu, geopoliittisen tilanteen edessä, joka on merkittävästi muuttanut käsitystämme turvallisuuteemme liittyvistä järjestelyistä. Joudumme nyt nopeutetussa aikataulussa miettimään uusiksi erilaiset turvallisuusrakenteet. Tässä tapauksessa kuasi-uskonnollinen, historialliseen viitekehykseen vetoava on antanut motiivin ryhtyä väkivaltaan saadakseen jotakin. Niin kuin eräs neurologi arvioi tilannetta, totesi, vallasta tulee huume, joka alkaa vaikuttaa huumeen tavoin. Sitä on pakko saada lisää. Halu tavoitella jotakin enemmän kuin minulla on ennenkin johtanut katastrofaalisiin mittasuhteisiin. Väärä laskelmointi, niin kuin näyttää käyneen tässäkin tilanteessa. Uskottiin helppoon ratkaisuun. Päinvastoin on muuttumassa katastrofiksi. Se, mitä näemme nyt tapahtuvan, muistuttaa meitä tutusta ikiaikaisesta kertomuksesta ja löydämme viitteitä siitä Filippiläiskirjeen 2. luvun jakeista 5-11. Olkoon teilläkin sellainen mieli, joka Kristuksella Jeesuksella oli. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan luopui omastaan. Hän otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa. Hän alensi itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Sen tähden Jumala on korottanut hänen ylin kaiken ja antanut hänelle nimen, kaikkia muita nimiä korkeamman. Jeesuksen nimeä kunnioittaen on kaikkien polvien polvistuttava, kaikkien niin taivaassa kuin maan päällä, ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi, Jeesus Kristus on Herra. Olemme saattaneet lukea tekstin, josta käytetään nimitystä kristologinen hymni, eli Jeesuksen ylistykseksi tehty hymni monta kertaa, niin kuin minä, oikeastaan tiedostamatta, mistä tässä on kysymys. Koska tähän sisältyy myöskin väärin käsityksen mahdollisuus, jota ei suomalainen käännös mitenkään korjaa. Suomenkielinen teksti ei tuo esille selvästi Paavalin ajatusta siitä, että oli jotakin, mitä Jeesus ei tehnyt, tai sen se tietysti tuo esille. Vaikka hänellä oli Jumalan muoto, hän ei käyttänyt asemaansa hyväkseen tavoitella jotakin enemmän, eli Jumalan vertaisuutta. Koska Jeesus ei tavoitellut Jumalan vertaisuutta, niin tekstimme antaa ymmärtää, että joku toinen tavoitteli. Jokainen valinta jonkin puolesta on samalla valinta jotakin vastaan. Korkeamman aseman tavoittelemisen sijaan Jeesus valitsi toisen ääripään, eli otti orjan muodon. Tämä herätti hämmästystä hänessä, joka oli tavoitellut korkeampaa sijaa elämässään. Että Jumala valitsi itsensä uhraavan mallin. Ja varsinkin ilmestyskirja korostaa, että todellinen voittaja, todellinen Herra on teurastettu karitsa. Jeesusta kuvataan, että hänellä oli Jumalan muoto,
jonka voimasta ja tahdosta maailmankaikkeus on syntynyt ja ihmiskunnan lunastus on varmistettu. Ja tuo hymni päättyy kuvaukseen Jeesuksen korotuksesta. Jokainen tunnustaa taivaassa ja maan päällä, että Jeesus Kristus on Herra. Psalmista sanoo näin. Nostakaa päänne te portit, kohottakaa korkeaksi te ikuiset ovet, kunnian kuningas tulee. Kuka on tämä kunnian kuningas? Hän on Herra, väkevä ja voimallinen, Herra voimallinen sodassa. Nostakaa päänne te portit, nostakaa päänne te ikuiset ovet, kunnian kuningas tulee. Kuka hän on, tämä kunnian kuningas? Hän on Herra Seepaut, hän on kunnian kuningas. Mutta ennen kuin näin käy, Jeesus luopuu asemastaan, syntyy ihmiseksi. Toteuttaa hänelle uskotun tehtävän, tehdä ilmeiseksi kaikille, kuka, mikä ja millainen Jumala on. Tämä oli Jumalan vastustaja kyseenalaistanut. Onko Jumala todella sanonut? Jobin kirjassa me luemme, millä tavalla Jumalan luonne oli vääristynyt Jobin ystävien elämässä. Että hän ei usko enkeleillekään asioita, saati sitten ihmiselle. Eli toisin sanoen, käsitys Jumalasta oli vääristynyt. Että Jumalaa pitää miellyttää ja Jumala antaa hyviä lahjoja lapsilleen vastineeksi siitä, mitä he tekevät. Oli Jeesuksen tehtävä kertoa meille, millainen Jumala oikein on. Että hän on hyvä, hän on armollinen, hän on laupias, pitkämielinen ja kärsivällinen luomiensa olentojen suhteen. Ja ennen kaikkea ne, jotka ovat tässä elämässä joutuneet marginaaliin, ne ovat erityisellä tavalla hänen sydäntään lähellä. Eli kukaan ei ole niin kaukana Jumalasta, etteikö Jumala välittäisi, etteikö Jumala voisi puuttua hänen elämäänsä ja etteikö Jumalalla olisi suunnitelma hänelle. Koska Jeesus oli uskollinen todistaja, näin hän meille ilmestyskirja Johannes sanoo, hän oli uskollinen kuolemaan saakka, niin kuin luimme äsken tekstissä, niin nyt on käynyt kaikille ilmeiseksi Jumalan todellisuus ja luonne. Tämä meidän tekstimme päättyy kuvaukseen Jeesuksen korotuksesta. Ja juonen kannalta on tärkeää, että Jeesuksen asema lopussa on korkeampi kuin alussa. Oikeastaan teksti kertoo enemmänkin Jumalasta, jolle Jeesuksen elämä jo ennen ihmiseksi tulemista ja ihmisenä olemisen aikana ja tämän jälkeen on tuoda kunniaa Jumalalle. Koska Jeesus ei nähnyt hyväksi ylentää itseänsä, niin tämä johtaa tässä meidän tekstissämme toiseen vaihtoehtoon, että joku toinen halusi jotain sellaista, mitä Jeesus ei halunnut. Hän oli valmis käyttämään toisenlaisia keinoja saadakseen haluamansa. Ja tuossa tekstissä käytetty kreikankielinen sana harpazo viittaa väkivallan käyttöön toisen omaisuuden saamiseksi.
niin kuin jo sanoin, jokainen valinta jonkun puolesta on samalla valinta jotakin vastaan. Ja tuo toinen oli ajatellut sydämessään, minä tahdon nousta taivaisiin, minä pystytän valtaistuimeni Jumalan tähtiä korkeammalle, minä tahdon istua Jumalan vuorella kaukana pohjoisessa, näin Jesaja oli kuvannut. Ja Hesekiel kuvaa Tyyron kuningasta. Minä nousen pilviä ylemmäksi. Olen korottava itseni korkeimman vertaiseksi. Taistelu, joka alkoi jo ennen meidän maailmamme luomista, ei mennyt suunnitelmien mukaan. Niin kuin olemme ymmärtäneet, ettei suunnitelmat toteutuneet myöskään Ukrainan sodassa. Odotettiin helppoa voittoa, heidät otetaan vapauttajina vastaan. Oli suuri hämmästys, että koko kansakunta yhtenäisesti vastusti tapahtumaa. Ja olemme nähneet myöskin uutisissa, mitä pettymys saa aikaan. Väkivallan käyttöön viattomia kohtaan. Nyt ilmestyskirja tarkoittaa verhojen vetämistä syrjään, avaamista, mitä siellä todellisuudessa kulisseissa tapahtuu. Ja meille kerrotaan sinettien avaamisen kautta, jossa puhutaan neljästä ratsastajasta, mitenkä ne toivat tuhoa, kuolemaa, sairautta, ruttoa, kaiken näköistä kärsimystä ihmisten maan päällä asuvien elämään. Meille avataan pasuunat ja meille kerrotaan, että kolmas osa maailmasta tavalla tai toisella tuhoutui. Ja kun meille avataan sitten maljat, niin koko maailma on liekeissä ilman mitään rajoituksia. Eli me näemme, että paha saa vallan riehua kaikella voimalla. Mutta sitten ennen onneksi. Jumala on kutsunut lapsensa, merkinnyt heidät sinetillään. Nämä ovat minun. Ja jokaisella Jumalan lapsella ei ole mitään pelättävää. Tai niin kuin ilmestyskirja sanoo, vaikka he voivat riistää hengen, tai niin kuin Jeesus sanoo evankeliumissa, älkää pelätkö häntä, joka voi riistää hengen, pelätkää häntä, joka voi riistää teidän syvimmän olemuksenne, sen mikä on olennaisinta ihmisessä. Ja meille kerrotaan näistä ihmisistä, he eivät ole rakastaneet henkeänsä, vaan ovat olleet alttiit kuolemaan saakka. Eli meille kerrotaan tästä, miten Jumala suorittaa sinetöimistään. Miten Jeesuksen lupaus olla lastensa kanssa maailman loppuun saakka, vaikka paha riehuu, niin meillä on turva Jumalassa. Rohkaiskaamme toisiamme tällä ajatuksella. Meillä on turva Jumalassa. Paremmassa kuin mites toi laulun sanat nyt menevätkään. Mutta niin kauan kuin meille on uskottu aikaa, meille on uskottu myöskin tehtävä toimia todistajana tässä maailmassa. Hälventää niitä epäluuloja, joita ihmisellä on Jumalan todellisuutta, Jumalan todellista luonnetta kohtaan. Että Jumala on hyvä, Jumala on uskollinen, Jumala pitää lupauksistaan kiinni. Hän täyttää meidän tarpeemme, hänelle on meille jotakin parempaa valmistettuna. Ja niin kauan
odottaessamme jotakin parempaa. Meillä on tehtävä, joka on mielekäs, merkityksellinen, joka auttaa meitä, joka ulottuu meidän itsemme ulkopuolelle. Saa meidät terveellä tavalla unohtamaan itsemme. Mä olen joskus tainnut maalita täällä Victor Klemperäristä, joka oli Ranskan kirjallisuuden tutkija. Ja joskus halusi kirjoittaa sellaisen tutkielman ranskan kielestä, että hänet muistettaisiin siitä. Tosin häntä ei muisteta siitä. Hän oli hukkunut monen muiden kansalaistensa tavoin Hitlerin suuressa puhdistuksessa. Mutta hänet muistetaan päiväkirjoista, joissa hän kuvaa, minkälaiseksi elämä muodostui, kun ulkoinen paine juutalaisia kohtaan alkoi kasvaa. Hän kuvasi päivittäin tapahtumia. Kirjaansa, jonka nimeni on Haluan todistaa. Ja hän teki sen oman henkensä uhalla. Vaikka elämä pusertui ulkoa päin, heidät ahdattiin ahtaaseen asumiseen. Kaikki heidän lemmikkinsä vietiin heiltä. Niin siitä huolimatta hän halusi oman henkensä nojalla kirjata muistiin sen, millaista oli elää tuona aikana. Meidät on kutsuttu siis todistajiksi. Edustamaan vaihtoehtoista näkökulmaa tässä ajassa, jossa väkivalta, pakottaminen, valhe, mitä kaikkea Jumalan vastustaja onkin käyttänyt ja mitä kaikkea näemme päivittäisessä uutisoinnissa meille kerrottavan Ukrainankin tapahtumista, millä ihmisiä pidetään pimennossa ja millä tavalla paha pitää meitä pimennossa siitä, mitä tapahtuu. Ja kaikki se paha, mitä me näemme tapahtuvan, pannaan Jumalan syyksi. Jumala on vastuussa. Odottaessamme Jumalan valtakunnan toteutumista. Paha riehuu tässä maailmassa. Jossain vaiheessa Jumala päästää irti sotaa pidättelevistä tuulista. Mutta me voimme olla rohkealla mielellä. Jumala on meidän kanssamme luvannut olla joka päivä maailman loppuun saakka. Ja meillä on valtakunta, josta Jeesus sanoi, ja valmistaa meille sijaa, että saisimme olla siellä, missä hänkin on. Ollaan rohkealla, luottavaisella mielellä tänään. Hiljennytään rukoukseen. Hyvä taivaallinen Isä, me kiitämme sinua siitä, että saamme olla sinun lapsiasi. Olemme nähneet välähdyksen sinun sydämeesi poikasi Jeesuksen kautta. Hän, jolla oli Jumalan muoto, ei katsonut kuitenkaan etuoikeudekseen pyrkiä johonkin korkeampaan asemaan, vaan päinvastoin hän otti orjan muodon, tuli ihmiseksi. Oli uskollinen kuolemaan saakka. Hän nousi kuolleista. He istuu tänään siellä sinun oikealla puolellasi. Niin, että jokainen tulee eräänä päivänä tunnustamaan, että Jeesus Kristus on Herra.
Anna meille tuota samaa mieltä, että luottaisimme sinun kykyysi pitää meistä huolta, tarvitsematta turvautua mihinkään sellaiseen, joka tavalla tai toisella tai muodossa tai toisessa ei palvelisi jotain sinun hyviä tarkoituksiasi. Anna meille voimaa, rohkeutta olla todistajana tässä maailmassa vaihtoehtoisesta kulttuurista, missä hyvyys ja rakkaus ja oikeudenmukaisuus toimisi meidän ohjenuoranamme. Sinun kunnioittamisesi olisi etusijalla meidän elämässämme. Me kiitämme etuoikeudesta, joka on osaksemme tullut. Jeesuksen nimessä. Amen.